esimerkiksi tarjouksilla. Ja sen tuotteessa pitää aina olla ydinviesti, koska ihminen kun avaa, se, että kun sä itse tiedät, kun se some rullaa asiaa, sieltä tulee ihan hirveästi, mutta mihin sä pysähdyt? Sä pysähdyt aina, kun siihen tulee vähän semmoinen tiukempi sävy. Sulla on valmis verkkokurssi, mutta se ei myy. Kyse ei ole siitä, ettei sun kurssi olisi hyvä, vaan kyse on siitä, että sun viesti on väärä. Tai sulla on ihan mieletön paikka, kotitila, sä haluat sinne lisää asiakkaita. Kyse ei ole siitä, että ei kotitila olisi kiva, vaan kyse on siitä, että viesti ei tavoita ihmistä. Eli mikä on se selkeä hyöty ja mitä konkreettisia etuja tulee. Jos sä ostat mun digitaalinen kasvuaskelkurssin, niin todennäköisesti sulla tulee tutuksi tekoäly, todennäköisesti sä osaat käyttää CRM ja digitalisoida sun markkinointiviestin. Ja mä en sanoisi todennäköisesti. Ja sit mä vielä lupaan, että sä tuplaat sun asiakasmäärän tai sä saat sun rahat takaisin. Erottaudu. On aina vähän erilainen. Mä oon tunnettu siitä, että mä oon aika suorapuheinen, tai Pekka on tunnettu siitä, että se on tosi repseä. Pekka puhuu aina, siis ihan se ei paljon kumartele ihmisiä, se puhuu aina just mitä se ajattelee. Niin me ollaan oikeastaan molemmat erottaudutaan sillä, että me ollaan mitä me ollaan, me ei teeskennellä mitään ja me vaan niin kuin mennään. Ja sitten se kohderyhmä, mä haluan siitä vielä sanoa sen, että se kohderyhmän valinta on todella tärkeä. Eli kavenna. Sä voit lähettää 1000 viestin, sä saat yhden asiakkaan sieltä, mutta kun sä lähetät 15 oikein kohdennetulle, sä saat sieltä 13 asiakasta. Ja sitä aina täytyy muistaa se, että asiakkaat ei tule ekalla viestillä. Sun pitää olla 6 digitaalista kohtaamista ennen kuin ne muistaa sut. Eli se tavallaan se kohderyhmän kaventaminen on tosi tärkeää. Mulla on ihan selkeä kohderyhmä yrittäjät. Mä rakastan yrittämistä ja mielellään vielä yksinyrittäjiä tai semmoisia yrittäjiä, jotka vähän tuskailee näiden asioiden kanssa. Mä haluan auttaa jokaista yrittäjää, jotta sen aika vapautuisi siihen, mikä on sille niin kuin tärkeää. Bränditarina ei ole ollenkaan huono. Sekin pitää aina muistaa jossain kohtaa kertoa ja kertoa sen mieluummin mielenkiintoisella tavalla ja kertoa kokemuksista. Ihmiset rakastaa kuunnella sun kokemuksia. Päätä nyt heti. Mä haluan, että sä mietit, että ne on ne 3 asiaa, mitä sä myyt koko aika. Sä et myy enempää, sä et myy sillisalaattia, sä myyt ne 3 asiaa. Jos sulla on konkreettinen tuote, sä myyt siitä tuotteesta. Se riittää, että sä teet 1 tai 2 videoa siitä ja sä myyt sitä. Sä puhut sen tuotteen puolesta, sen tuotteen hyödystä. Kun sä ostat tätä laihdutuslääkettä, sä laihdut. Kun sä luet tämän kirjan, sun psyyke muuttuu ja sä voit paremmin. Kun sä teet, puhu siitä asiasta ja mieti ne 3 asiaa. Mulla oli se yrittäjyys ja digitaalisuus, mielenterveys ja hyvinvointi, jotka on ne mun asiat, ja näiden yhdistäminen mielellä vähän innovaatiotakin, jos saisi joukkoon. Eikä ne on ne, missä mä puhun joka viestissä, en mistään muusta. Ja sun on tehtävä se ihan sama asia, koska ei sillisalaattia, vaan on se tuote, on se palvelu, mikä tahansa. Puhu siitä, mitä sä myyt ja ymmärrä, mitä sä myyt. Ensin oli se tuote. Sitten tuli se digitaalinen näkyvyys, eli kotisivut ja laskeutumissivut. Ne on 2 asiaa. Jos sä myyt vaikka jotain digitaalista tuotetta, vaikka verkkokurssi, niin sä et välttämättä edes tarvitse kotisivuja. Sä saat sille laskeutumissivulle sen kaiken tiedon, mitä sä tarvitset. Mutta jos sulla on ne kotisivut jo, niin sä toki voit sinne kotisivuihin laittaa niitä laskeutumissivuja aina sille yhdelle tuotteelle, mitä sä oot myymässä. Mutta muista aina, että sen kävijän on löydettävä se tuote nopeasti ja ihan sama missä sä myyt, niin olisi hyvä, jos sillä olisi nämä CD ja Call to Action-nappulat, että sä vois ostaa sen saman tien ja sitten se SEO seuraa sitä. Päätä ja keskity, aloita pienestä, valitse se kanava, on se sitten TikTok tai on se sitten linkkari tai on se sitten Pinterest tai mikä se sulle on, niin määrittele se ja aloita pienestä. Aseta tavoitteet, esimerkiksi 3-5 konkreettista tavoitetta digitaalisille markkinoille. Yhdistele niitä taktiikoita, mitä se on käyty, seuraa sitä roita. Eli jos sä teet maksettua markkinointia, kuinka paljon sä oot sijoittanut siihen rahaa ja kuinka paljon se on tuottanut tulosta ja keskity sinne, mikä kannattaa. Toi ei oikeasti ole vaikeaa, vaikka se kuulostaa roit. Mä en kestä, mutta ihan oikeasti se ei ole vaikeaa.
Tästä me ollaan puhuttu koko kurssi. Rajaa se kohderyhmä, fokusta, kohdella alueellisesti, testaa ja tarkenna, ymmärrä sitä sun yleisö, ymmärrä sun asiakasta, asiakasymmärrys, kaiken A ja O. Mitä enemmän sä sitä teet, sen enemmän sä alat ymmärtämään, sen paremmaksi sä siinä tuut koko aika. Mä sanon muutama sana tästä leadimagneetista. Se on oikeasti aina arvokas. Se on varsinkin palvelujen tuottajille tai digitaalisen sisällön tuottajille. Et jos mietit sitä, että mistä asiakasta hyötyy, niin mä voin tehdä semmoisen leadimagneetin, että lue tää kirja, kuuntele tää teksti ja katso, löydät sä sieltä jotain, mikä liittyy suhun ja sun huonovointisuuteen tai stressaantuneisuuteen esimerkiksi tällä hetkellä. Niin lue tää. Ja sitten kun se ihminen lukee sen, se tulee sinne mun sivuille, se lataa sen, mä saan sen sähköpostin, jolloin mä saan yhden sales funnelin käyntiin. Eikä saman tien kun se on ladannut sen, mä laitan sille kiitos mailin, hei kiitos kun latasit sen, mä kerron sulle jotain musta. Sitten seuraavan päivänä tulee viesti, että hei, että mäkin selvisin tästä, tai mun asiakas, haluatko kuulla Matista, joka teki näin ja näin ja näin tästä aiheesta. Ja sitten pikkuhiljaa sä johdatat sen sinne sun kurssille. Tästä sales funnelista, joka myy varmasti tämmöinen sähköposti suora, niin on vielä toi toinen video, jos sä haluat katsoa, niin katso se. Koska sillä mä lupaan, että sä pystyt konvertoimaan niitä liidejä myynniksi aika nopeasti. Mä aloitin myymään nyt tätä digitaalista kasvuaskelta, koska me ollaan nyt muokkaamassa uuteen uskoon. Kiitos teidän kaikkien ihanan, kiitos palautteiden. Ja mulla on nyt jo myyntiä siellä aika kivasti, mutta se ei ole vielä alkanut, mä oon vasta aloittanut sen lanseerauksen. Ja sitten tosiaan se, että mä en jaksa pyöriskellä siellä kaikilla yrittäjäsivuilla ja muilla koko mun aikaa, koska mä haluan kehittää tuotteita ja tehdä sitä terapiatyötä, niin sen takia mä ajastanut sitä sosiaalista mediaa. Sanotaan, että se 2 viikkoa on semmoinen aika hyvä aika ajastaa sitä. Teen nyt sähköpostiautomaatio, että ne myy silloin, kun sä nukut. Ja kato mikä myy, se on yhteenvetona tosi hyvä. Eli tämä funneli tarkoittaa, että se on johdonmukainen se sun asiakaspolku. Se on tietoista toimintaa, siinä on harkintaa ja testausta, siinä päätetään mitä tehdään, poistetaan esteitä, myynnin esteitä ja sitten pidetään huolta niistä asiakkaista, pannaan ne sinne CRM tai mihin tahansa järjestelmään, jotta sä pystyt jatkaa sitä myyntiä, koska uuden asiakkaan hankkiminen vaan on törkeän kallista ja aikaa vievää. Et hyödynnetään niitä, mitä meillä on. Mulla ei ollut muuta tähän hetkeen. Kiitti, kun sä oot ollut mukana tässä kurssilla ja tee vielä hei oikeasti tää viimeinen ponnistus. Ei muuta kuin moikka.